20 väitettä abortin puolesta selkokielellä. Kohdat 11-20. Aborttikysymys on todellisuudessa hyvin yksinkertainen, vaikka se yritetään tehdä julkisessa keskustelussa vaikeaksi ja monimutkaiseksi. Seuraavaksi esitämme lapsenmurhaamiskeskustelussa yleisesti esitettyä jargonia suomennettuna selkokielelle tai selitettynä. Väite numero 11. Sikiö voi ehkä olla ihminen, mutta se ei ole persoona. Tämä argumentti on vasta noin 20 vuotta vanha ja juontaa juurensa yhdysvaltalaisen aborttioikeuden käyntiin. Sitä ennen kenelläkään ei ole tullut mieleenkään yrittää erottella ihmisyyttä ja persoonallisuutta toisistaan. Jokainen ihminen on nimittäin luonnostaan persoona, persoonallinen olento, olipa hän missä kehitysvaiheessa tahansa. Se on osa ihmisenä olemista, ihmisyyttä. Sen sijaan ihminen ilmentää persoonallisuuttaan eri tavalla, eri vaiheissa elämässään ja yksilön kehitystään. Ja jos lapsi ei ilmennäkään persoonallisuuttaan yhtä voimakkaasti tai samalla tavoin kuin aikuinen, se ei silti tee hänestä ei-persoonallista olentoa. Lakkaako esimerkiksi tajuton ihminen olemasta persoonallinen olento, kunnes hän tulee tajuihinsa? Väite 12. Jos sikiö on vakavasti vammainen, sehän kuolee kuitenkin. Sinäkin kuolet joskus. Onko tämä pätevä syy surmata sinut jo etukäteen? Onko se sitten pätevä syy surmata viaton ja puolustuskyvytön ihminen vain siksi, että se on tiellä? Väite 13. Vastustan aborttia henkilökohtaisesti. Mutta minusta sen hankkimista ei voi kieltää keneltäkään. Miksi vastustat aborttia henkilökohtaisesti? Miksi se on sinusta väärin? Siksi, että sinä ristetään henki viattomalta lapselta. Ahaa. Korjaa, jos ymmärsin väärin. Abortti on siis sinusta väärin siksi, että viattomalta lapselta riistetään henki. Mutta sinusta naisilla pitäisi olla siihen oikeus. Todellako? Väite 14. Abortti on laillinen toimenpide ja naisilla on siihen oikeus. Se, että jokin on laillista, ei tarkoita, että
se olisi moraalista tai oikein. Orjuus oli laillista Valtameren toisella puolella vielä 200 vuotta sitten. Ihmisillä oli siihen lain suoma oikeus. Oliko oikeus myös moraalinen? Olivatko orjuuden vastustajat roistoja, jotka halusivat riistää orjanomistajalta heidän oikeutensa, vai sankareita? Naisilla on oikeus murhata viaton ja puolustuskyvytön ihminen vain, koska laki antaa siihen luvan, mutta tämä laki on ihmisten säätämä. Laki voi olla moraaliton, kuten tässä tapauksessa, ja ihmiset voivat yhtä lailla kumota säätämänsä lain koska tahansa. Väite 15. Mutta Sikiöhän ei tunne kipua toimenpiteen aikana. On täysin epäolennaista ryhtyä kiistelemään siitä, millä raskausviikolta lähtien lapsi voi tuntea kipua. Väitteen ydin on jossakin aivan muualla. Se kuuluu suomennettuna seuraavasti. On hyväksyttävä surmata tahallisesti viaton ja puolustuskyvytön ihminen, jos hän ei tunne kipua. Samalla logiikalla kuka tahansa voidaan tappaa, kunhan annetaan tainnutuspiikki ensin. Väite 16. Miksi kenenkään pitäisi sietää loista tai tunkeilijaa ruumissaan? Loinen on määritelmän nojalla vieraan eliölajin edustaja, joka saa isäntä eläimestä ravintonsa. Kehittyykö äidin kohdussa siis jonkin muun kuin ihmislajin edustaja? Tunkeilija on olento, joka on sille kuulumattomassa paikassa. Kehittyvä lapsi ei ole tunkeilija. Se kuuluu kohtuun. Kohdun ainoa fysiologinen tehtävä on toimia lapsen turvasäiliönä ja ruokkia sitä istukan kautta. Naisen oma elimistö tukee raskautta, ei vastusta sitä. Sikiö on siis paikassa, johon se kuuluu ja johon se on tarkoitettu. Loinen sen sijaan käyttää naisen elimistöä vastoin sen suunniteltua käyttötarkoitusta. Esimerkiksi pureutumalla ohutsuolen seinämän verisuonistoon, jonka fysiologinen päämäärä ei ole ylläpitää vierasta eliötä. Väite 17. Jos nainen raiskataan, raskaus ja synnyttäminen saattavat olla hänelle emotionaalisesti traumaattinen kokemus.
hänen pitää saada tehdä abortti, eikä häntä saa pakottaa synnyttämään lasta. Suomeksi. Lapsen pitää maksaa hengellään siitä, että hänen isänsä on raiskaaja. Uhri ei saa tappaa edes raiskaajaa, vaikka se saisi hänet tuntemaan olonsa paremmaksi. Miksi hän saisi tappaa rikoksen täysin syyttömän lapsen? Ei ole lainkaan selvää, että trauma parantuu surmaamalla lapsi. Päinvastoin, sellainen teko synnyttää pääsääntöisesti vain lisää traumoja. Jos hyväksymme tämän riittäväksi syyksi abortin saamiseen, se tarkoittaa, että jos joku muistuttaa meitä jostakin todella kauheasta tapauksesta, meillä on oikeus tappaa hänet, jotta tuntisimme olomme paremmaksi. Lienee kuitenkin ilmeistä, millaisiin hirveyksiin periaate johtaisi. Kenelläkään ei ole oikeutta tappaa toisia ihmisiä vain siksi, että heidän olemassaolonsa kuormittaa häntä fyysisesti tai henkisesti. Väite 18. Minä en ainakaan pystyisi pitämään tai synnyttämään sellaista lasta. Sinun henkilökohtaisella kyvykkyydelläsi tai arviollasi siitä ei ole juurikaan merkitystä ratkaistessa kysymystä, mikä on moraalisesti oikea tapa toimia. Riippumatta siitä, pystyykö mies hillitsemään itsensä vai ei, on moraalisesti väärin, että hän hakkaa vaimoa ja lapsiaan. Hänellä on velvollisuus tavalla tai toisella saada käytöksensä linjaa sen kanssa, mikä on oikein. Vääryyden oikeutukseksi ei riitä, että sinusta näyttää liian vaikealta toimia oikein. Väite numero 19. Mutta lapsen saaminen muuttaisi koko tulevaisuuteni. Et ehkä ole tullut ajatelleeksi, että jokainen valinta määrää jollakin tavalla tulevaisuutesi suunnan, etenkin moraaliset valinnat. Sinulla ei ole oikeutta surmata viatonta ja puolustuskyvyttöntä ihmistä vai siksi, että sen elon jättäminen estää haaveitasi toteutumasta. Voit olla varma siitä, että myös abortti muuttaa naisen koko tulevaisuuden joskin eri tavalla. Mutta se ei ole reilua. Anteeksi, mutta missä sanotaan, että elämä on helppoa? Missä sanotaan, että se on reilua? Jokainen meistä joutuu jossakin vaiheessa tekemään muutoksia omiin itsekkäisiin suunnitelmiimme.
Meillä jokaisella on velvollisuuksia toisia ihmisiä kohtaan. Pidimme me siitä tai emme. Eikä vähiten omia jälkeläisiämme kohtaan. Väite 20. Sinä olet mies. Et voi koskaan tietää, miltä raskaus tuntuu. Sinulla ei ole oikeutta vastustaa aborttia. Argumenteilla ei ole sukupuolta. Väitteen viattoman ihmisolennon tahallinen surmaaminen on moraalinen rikos. Totuudellisuus ei riipu siitä, esittääkö se mies vai nainen, kokoomuslainen vai kommunisti, suomalainen vai amerikkalainen, lapsi vai aikuinen. Sama koskee väitettä, syntymätön lapsi on viaton ihmisolento. Väite on biologinen ja filosofinen fakta. Jos näiden lauseiden totuusarvo ei riipu lausujan sukupuolesta, kuinka niiden väistämätön seuraus, abortti on moraalinen rikos, voisi olla pätevä vain naisen suusta. Lisäksi, jos aborttia ei saa vastustaa tietämättä omakohtaisesti, miltä raskaus tuntuu, esimerkiksi raiskausta ei saa vastustaa tietämättä, miltä raiskaajasta tuntuu. Koska toisen pään sisään ei ole mahdollista mennä, kukaan ei saa vastustaa raiskausta. Lopputulos on järjetön. Kuka tahansa voi vastustaa raiskausta. Raiskaajahan toimii väärin tunteistaan huolimatta. Selkeästi kuka tahansa saa myös vastustaa aborttia. Viattoman ihmisen surmaaminenhan on myös väärin murhaajan tunteista huolimatta. Keskeisellä sijalla tässä asiassa eivät ole tilastotiedot tai prosenttiluvut, vaan yleinen moraalinen prinsiippi, jota väännetään epäjohdonmukaisesti muotoon. Viattoman ja puolustuskyvyttömän ihmisen murhaaminen vain siksi, että se on tiellä, on moraalisesti väärin paitsi silloin, kun nainen haluaa tehdä sen lapselleen.